Me ihmeteltiin Piken kanssa, että miksi ei kulu nuo linnun siemenet. Se tavallisesti parissa päivässä menee tuo pönttö tyhjäksi, niin nyt se on ollut jo kauan aikaa. Ja minä rupesin selvittämään sitä asiaa, niin meillähän on täällä Euroopan pienin petolintu, eli varpuspöllö, joka nyt tuossa lintu ruokkimispaikan vieressä pitää majaansa ja odottaa, että tänne tulisi niitä böödejä. Yksi rohkia talitintti siinä on tulossa, mutta meidän pöllö ei hieva hakkaa. Se odottaa tuossa ja kahtoo, että milloin isketään. Miten lähelle sinä minut päästät? Pystyykö ihan käjellä koskeen? No nyt rupiaa varomaan vähän se, että tulee tuo ukko liian lähelle. Tuu tänne, tuu. Tule. On se metkä.